Porvoon Linnankosken lukion oppilaat osallistuivat tänään ensimmäistä kertaa järjestettyyn kansainväliseen psykologiakisaan netissä. Porvoolaiset oppilaat kilpailivat moskovalaislukiota vastaan reaaliaikaisessa kuvayhteydessä. Kisa on osa opetushallituksen käynnistämää hanketta, jonka tavoitteena on kehittää erityislahjakkaiden nuorten opetusta. Kisan tarkoitus oli nostaa esille nuorten erilaisia vahvuuksia. Nopea tiedon hankinta, kuinka tietoa haetaan ja siitä tehdään tiivistetty esitys. Se on yksi semmoinen hyvin tärkeä. Ja ennen kaikkea sitten se esiintymistaito. Tässä joutuu jokainen joukkueen jäsen tarttumaan mikrofoniin, esiintymään kameralle ja koittaa sitten vielä käyttää vierasta kieltä. Eli tässähän toimitaan englannin kielellä. Millaista on olla mukana tämmöisessä kilpailussa? Jännittävää. Tämä on ihan mielenkiintoista tällainen kokeilu. Miten teillä on pelaaminen tähän mennessä sujunut? No, hyvin on toiminut tiimiä. Johdetaan tällä hetkellä. Porvoolaiset myös voittivat kisan lopulta. Sitten